Intos ihan heti. Joo. Okei, vesi. Hyvä. Mekon koari varmista vettä. Hyvä poika, hyvä. Onkohan koira kiinni siinä? Onko koira? Katoppa. On. Ota pois. Ota vaan siinä se on lähellä. Onko se miten hengissä? Tuo enää yhtään hengissä. Kyllä se on selvä. Iso. Irti. Aika monen jutikka. Hyvä. Kiitoksia, Ville. On muuten valtava. On muuten iso.